Salibandyliigaottelu Olssin ja Eräviikinkien välillä. Päätty vierailijoiden niukkaa 5-6 voittoa. Kommentteja pelin jälkeen antamassa Ervin puolelta oululaisille varsin tuttu Veli-Pekka Turula ja Olssin puolelta kippari Niko Kvist. Aloitetaan siitä VP-mietteillä. Minkälaisia ajatuksia tuosta tämän päivän kamppailusta? No ei ollut valmiita pelaamaan tänään, että vähän säilyttiin siinä mukana, että sitten kahdessa erässä tai toisessa erässä saatiin pari jäähyä ja päästiin takaisin peliin mukaan. Ja sitten ehkä saatiin jopa käännettyäkin sitä peliä loppua kohti. Ja sitten Olssi viimeisen erään vielä keräsi kaikki itsensä ja tuli tosi hyvin, että oltiin välillä aika ongelmissakin, mutta tärkeät pisteet, että se on tärkeintä. Ei muuta. No, Niko Kvist, summappas sinä puolestasi tuota tämän päivän kamppailua. Mistä? Se jäi pienestä kiinni. Lähellä se oli, mutta maalin tappia-asemasta lopulta hemmetin pitkä matka maalin voittoon. Mutta mitä ajatuksia? No ensinnäkin tyytyväinen täytyy olla, että ei niin kuin näkynyt tuo pelin panoksettomuus meillä. Että oli tosi raikas ja hyvä ilme. Tuomari vielä vähän sytytti lisää, että oltiin aika eri mieltä linjasta tuossa pitkin peliä. Että tuntui, että oli käsi teipattu yhteen suuntaan. Mutta ilme oli hyvä ja mun mielestä 6-5 saatiin aika hyviä paikkoja tuossa, että tasoihin oli ihan hyvät saamut, mutta vastustajan veskari otti kyllä sitten lopulta hyviä torjuntoja, ettei siinä mitään. Niin, saitte hyvän startin siihen alkuun ja sitten toisaalta Strandberg Ervin maalilla vaikea alku ja molarin vaihto siihen, niin sitten ei kuitenkaan löytynyt enää toisessa erässä varsinkaan, niin Konsta ja Ervi Veskari ohittamiseen. Joo, kyllä mun mielestä nuo tuomarit kyllä sekoitti meidän peliä siis tosi paljon siinä toka eräänsä, että en ole varma, ei varmaan saatu yhtään vapaaria, vaan samaa mitä tapahtui tuolla kentällä, että kyllä se oli niinku Erville sovittu varmaan se, en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta ja Aavehan oli paska, että 2 maalia 2 ylivoimasta, ettei sitä nyt voi kehkeä siinä sen kummempaa. Mutta oli rikkonainen erä ja ei oikein tiedä, että mitä siinä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. No eihän siinä oikein saanut tehdä mitään. No siinäpä se tuli. Kaiken huippu oli ehkä tämä Ervi-pelaajan persetaklaus, joka toettiin sitten Matti Viitajylhän rikkeeksi ja Erville siitä vapaari. Mutta ei siitä sen kummempaa. Päästetään pelaajat tästä loppujumpalle ja jatketaan hetken päästä valmentajien kanssa. Yes. Se mielestä. Kiitos. Sitten valmentajien vuoro. Erviltä Bengt Lodenius ja Olssilta Jani Lipsanen. Viimeistä kertaa Lipsanen ensinnäkin Kastelissa Olssin penkin takana. Mutta aloitetaan kuitenkin jälleen vierailijoista. Bengt, sun mietteitä tuosta tämän päivän kamppailusta. No joo, niin kuin tuossa pelaajat sanoi, niin, eka erä oli ehkä kotijoukkoa ja tokassa erässä me nostettiin tasoa, me oltiin enemmän irtopalloa sekana ja tuntui, että kaverilla siinä kohti vähän karkas keskittyminen muualle ja vietiin sitä kautta peliä aika selvästikin se toka erä, mutta sitten taas toisaalta kokosivat henkisen puolensa tuohon kolmanteen erään ja nousivat taistelemaan kamppailusta. Mun mielestä laadullisesti tuo kolmas erä oli paras noista, että nuo kaksi muuta meni vähän estää sivasteen. No sitten Jani Lipsanen, käypä sinä puolestasi läpi tuota tämän päivän ottelu. No joo, eka erä. Mutta aika teräviä viimeistelyssä ja tuntuu, että miten me aina Erviä vastaan löydetään se kainalo. Että tuntuu, että aika hyvin upposi siinä melkein joka paikasta laadukkailla vedoilla. Ja toka erä oli sekaava. Ehkä Kvisti vähän tunteella kävi, en mä nyt sano, että tuomarit olisi ollut mitenkään puolueettomia, mutta kieltämättä niin kuin mun mielestä puolueellisia, mutta jäi ehkä semmoinen fiilis, että ei ollut heiltäkään vahva erä ja me koettiin siinä vähän vääryyttä ja kävi vähän toi, että pikkusen fokus karkas, mutta en halunnut tänään niin kuin liikaa sitä ruveta tunnetta lietsomaan alas siinä, että kun se kerrankin saatiin se tuohon peliin, niin haluttiin kuitenkin se kotiyleisölle niin kuin tänään näyttää, että meille merkkaa tämä peli. Ja viimeinen erä sitten, niin ihan kelpo erä.
päästiin tasoihin ja sitten vähän lurtsahti se 6-5 ja ei sitten itse pystytty laadukkaasti siitä muutamasta paikasta tekemään. Että se oli tosi tasainen peli niin kuin lukema. Säilyttää. Mä olen niin tosi ylpeä ja tyytyväinen tuohon meidän ilmeeseen tänään. Että varmaan niin osittain myös se niin tuli Erville alkuun yllätyksenä, että kun Olssilla ei ole panosta, niin joutuuko tässä sitten oikeasti niin vähän lyömään ittiä likoja pelaamaan. Ja he pystyivät nostamaan sen tason tänään ja voittamaan. Että onnittelut heille siitä. Mutta tosi tyytyväinen meidän ilmeeseen. Että ei varmaan niin tarvinnut katsojia, jotka tänään lipusta jotain maksoi, niin harmitella, että tultiin kattoon tuommoinen peli, että pystyttiin antaa vastinetta sinne. No, jos vielä palataan hetkeksi Erviin, niin teille äärimmäisen tärkeä voitto playereiden kotietua ajatellen, niin kukas teillä on sitten runkosarjan päätöskierroksella vastassa? Mennään Lahteen. Lahteen tuossa keskiviikkona pelataan oma päätöspeli ja vähän muita aikaisemmin. Ei tässä hirveän pitkää taukoa tule ja hyvä niin, että saadaan runkosarjan päätöksiä keskiviikkoon. No, Olssilla puolestaan Esport Oilers viikon päästä lauantaina. Jani Lipsaselle pienen Ols-valmennustaipaleen päätösottelu, mutta tänään oli sitten viimeinen kerta täällä Kastellissa Olssin penkin takana. Minkälaisia ajatuksia nämä vuodet tuossa Olssin peräsimessä? Päällimmäisenä, mitä ajatuksia tulee mieleen? Ehkä semmoinen isompi yhteenveto tulee joskus tuossa myöhemmin, mutta näin tähän väliin. No ei, tässä tosiaan kiitollinen sillä, että sai tämän mahdollisuuden ja saa edelleen jatkaa hommia seurassa. Että, eikä mulla ole ehkä, mielestäni jos puhutaan, että viimeistä kertaa, niin jotenkin tulisi semmoinen, että mä olisin niin kuin jotenkin lopettamassa tässä. Että. Tämä on nyt seuraava ratkaisu. Ei intohimo valmentamiseen ole hävinnyt mihinkään, mutta tämä on tähän niin kuin tilanteeseen ja omaan elämäntilanteeseen ja seuran tilanteeseen niin järkeviä ratkaisuja. Katsotaan sitten, mitä se tulevaisuus tuo tullessaan. Että ehkä senkään takia, että tässä ei ole mitään sellaista lopullista haikeuden fiilistä. Niin, tulevan päävalmentajan nimi ilmeisesti on jo paperissa. Missä vaiheessa tämä kerrotaan? Kerrotaanko heti kauan päätteeksi vai joskus tuossa keväämään? Sitten kun alkaa nämä kauet tässä loppumaan, niin julkaistaan. Selvä. Kiitoksia valmentajillekin haastatteluista ja Erville turvalliset kotimatkat. Kiitos. Kiitoksia.